Tähän asti varmaan pisin aika mun elämässä, mitä mä oon ollut yksin, niin on yksi viikko. En oo siis mitenkään tarkoituksella yksin oloa vältellyt, ja oon kyllä viettänyt paljon aikaa yksin, mut silti oon aina asunut jonkun kanssa. Ja nyt kun me erottiin, niin yksin asuminen on edessäpäin, ja mua jännittää. Tulin Helsinkiin. Tuossa on Bobaba ja mulla on siinä Helsingin Lasten Sanomien haastattelukohta. Se on niin söpö. Mä en oo ikinä käynyt tuossa paikassa. Vähänkö täällä on söpöi piirustuksia? Ihmiset osaa piirtää niin hyvin. Apua, mä en uskalla. Menee rikki. Noin! Näin se onnistuu. Mun vuoro. Tätä voimaa. Vähän forcee. Niin. Sulla meni ekolla hyvin. Tää meni tälleen niinku isommin rikki. Eikö no, kun sullakin meni? Joo, mullakin meni. On paljon asiaa. Joo! Otitko sä semmosen pallon heti? Otin. Noniin. Haastattelu on ohi. Kiitos tosi paljon. Kiitos sulle. Oli hyvät keskustelut. Haluatko sä jotain markkinoida lasten lehteä? Kyllä mä haluan sanoa sen, että lapsille kannattaa näyttää uutisia ja kertoa maailman ja Suomen asioista, että se on tärkeää. Olisi ollut kiva, jos meillä, mä asuin Lahdessa silloin mun nuoruuden, ei meillä tämmöistä Helsingin Sanomien lasten uutisia ollut. Se olisi ollut kyllä mielenkiintoinen. Joo, olisi kyllä itsekin kaivannut tämmöistä niin, omaan lapsuuteensa. Innolla odotan. Nyt on Namikolinks tulossa sitten. Joo. Ihan vau, wow, nyt ne kaikki sukee samaan aikaan. Sitten täällä on toiselle puolelle jäänyt yksi. On niin kaksi. Ai kaksi? Tuossa toinen. Voi ei! Sekin yrittää uida vasta virtaa. Se on silleen, ei jätetä toisiamme. Tästä tulee Disney-leffa vielä joku päivä. Ei kun söpö jää. Ne jäi tänne. Eikö se huomannut, että ne on nyt tänne jäänyt? Mä täällä tuotte lokki syönyt. Ei lokit syö noita. Onko sulla uusi kamera? No ei ihan. Mä ostin siihen tämmösen linssin lisäosan. No sit, mitä toi puupala on? Niin, joo, totta. Sit saa paremmin kiinni ja tähän saa mikrofonin ylös. Joo. Mä mietin, että ei tää ei oo kyllä niin kuin ennen. Näyttää vähän professionaalimmalta. Niin, sit on hyvä jatski, mä tarvii sitä. Jäde. Kanavan helmi. Mitä? Tulee isoja nalleja. Oikin söpöjä. Mä haluun tommosen nallon kaolla. Voikään edellä. On siellä sitruuna, mansikka, marjakokteil, mango, pisimme. Marjakokteil. Vähänkö söpöjä? Tää on hyvä. Täällä on tämmösiä söpöjä nalleja. Mä otettiin tässä kuvia. Ja niistä tuli tosi söpöjä. Haluun? Joo joo, maista. Ajatan silleen, että mistä mä saisin tuon maailman tuolta. Oiko hyvä? Oi oi! Niin, puhuu koiraa. Kohta menee solmuun. Me ollaan käyty täällä kyllä aikaisemminkin, mutta mä en muista, että täällä olisi ollut tommosia söpöjä nalleja ja tommosia keksejä, missä lukee vielä toi niiden logo. Vähän hienoja. Mä arvostan tommosia pieniä yksityiskohtia, niin söpöi. Ja tosiaan tässä on tää itse kanava kanssa. Just nous toi. Ja sit tossa on niinku autotie. Ja sit tossa tulee laivoja tähän tavallaan niinku vesihissiin. Vesihissiin, oli pahassa sana. Vesi lasketaan ja nostetaan. Tässä on just semmonen kuva, missä Nella kattoo tota lehmää. Ota se söpö! Kato kuinka söpö toi ruskee. Oi, siellä on paljon lehmiä. Toi on ihan huono kiska, tiiäks miksi? No. Siellä ei myyty yhden yhtään suklaapatukkaa. Täällä on Dressy Drops. Lausuin hienosti. Tukainen. Street food.
aina mökille mentäessä me pysähdellään matkalla kaikissa kivoissa paikoissa. Mut parasta on, kun me päästään mökkitielle. Älkää teekö tätä kotona. Näyttää, kun oltais menty ihan hirveätä vauhtia, vaikka me oikeesti mennään tässä tosi hitaasti. Oon viettänyt paljon aikaa mökillä. Ja jos oot seurannut mua ennenkin, niin tiedät, että mökki on mun turvapaikka. Ollaan muutettu paljon, mut mökki on pysynyt samana. Tässä on ihan hirveesti hyttysiä. Kun sammakko hyppäs laiturilta, niin hengittikö se vai pitikö se nennästä kiinni? Ketä kysymys on? Mä pelkäsin näistä kiviä niin paljon. Aha, sä pelkäät kiviäkin. Ei, siis mun tasossa varo kivi. Niin huono. Tossa on toinen. Varo kivi. Arvaa, mikä on parasta mökissä. Silleen ironisesti. Mökki. Mitä? Mökki. Ei, kun ulkohuussi. Mikä ei vedä vertoja silleen, että pitää mennä kylmään hyttysten kanssa silleen, että ulkohuussissa ne syö sun pepu. Sinne pimeeseen metsään. Nee. Mökkimode on. Ollaan pelailtu eri pelejä ja sitten ollaan syyty ja tehty lättyjä. Wow. Tää on kyllä ihana rentouttavaa. Ja mä viihdyn niin hyvin mun niin kuin perheen kanssa. Mut on nyt kyselty hirveästi mun vointia, koska me erottiin justiinsa. Me ei olla vielä niin kuin muutettu erilleen ja sen muutto tapahtuu ihan kohta. Ja mua jännittää ihan hirveästi se muutto. Ja nyt kun me ollaan asuttu vielä vähän aikaa yhdessä, niin on ollut semmoinen fiilis, että vitsi kun tää on kivaa tää arki ja harmittaa hirveästi, että siitä pitää niin kuin luopua. Mutta sitten mä en halua ajatella sitä liikaa, koska tiedätkö, sitten siitä tulee liian dramaattista ja liian surullista, kun tavallaan ei tässä ole mitään surullista. Okei, on. Ei tässä nyt ole mitään niin surullista tapahtunut. Kyllä tässä on. Onhan se surullista. Ja on mä itkenyt paljon, mutta mutta se ei ole silleensä surullista, koska mitään pahaa ei ole tapahtunut. Ja me huomattiin tämä asia, hoidettiin se hyvin asiallisesti. Ja nyt molemmat pääsee kohti sitä tulevaisuutta, mitä ne haluaa. Joten tässä ei ole tapahtunut mitään pahaa, mitään surullista. Ehkä se surullisin on just se, että samalla tuossa niinku se parisuhde kuolee. Mutta mä tiedän, että meidän ystävyys säilyy, niin sekin on niinku tosi kiva. No ne on hirveä. Niin, sinulla on tää kuitenkin ihan hyvä. Okei. Paljon tuli? Eikö se saataisi? 22. Ei! Paljon sun oli? 24 vai 23. Olipas pienestä kiinni. Sua ei niinku voita millään. Oli pienestä kiinni. Mä jo vähän hikoilin. Nam nam nam. Nam nam nam. En mä tiedä oikein, miten mä siitä paremmin puhuisin. Mä oon yrittänyt vaan pitää mielen silleen, ettei se ala ahdistu liikaa tosta muutosta. Ja mä tiedän, että se ei tuu olemaan niin paha kuin miltä mun mieli nyt niinku ajattelee. Koska eniten mä yliajattelen silloin, kun mä oon yksin. Ja mä en oo ollut yksin tosi pitkään aikaa. Tai siis kyllä mulla on aikoja yksin. Mutta noin pitkä aika niinku asua yksin, niin mulla tulee semmoinen olo, että mä tuun hulluksi ja mökkihöpäryksi tai jotain kuin. Niin pitää keksiä jotain hyviä rutiineja, mitä sitten alkaa ylläpitää heti. Mä toivon, että mä pystyn siihen, että mä teen ruokaa useasti silleen, että se olisi terveellistä, enkä alkaisi niin kuin syömään valmisruokia tai tilaa ruokaa liikaa. Ja mä toivon, että mä näen ihmisiä, koska mä teen töitä kotota ja tosi harvoin poistun kotota yleensä. Niin mä toivon, että se muuttuu silleen, että mä niin kuin sosiaalisoituisin. Ja sitten mä toivon, että mä liikkuisin ehkä enemmän silleen. Lähtisin ihan vaan lenkille vaikka. Ei sen tarvitse olla mitään ihmeellistä. Noihan on aika peruspilareita. Striimaaminen varmaan alkaa maittamaan enemmän kuin on yksin. Nyt kesällä on tosi vaikea ollut pitää noita striimijuttuja pystyssä. Ja mä en oikein tiedä mitä peliä mä alkaisin siellä striimissä pelaa muuta kuin Animal Crossingia, koska me ollaan nyt pelattu pelkästään Animal Crossingia. Ja Animal Crossing on tullut myös mun tubekanavalle tosi paljon. Se johtuu ihan siitä, että mä oon ollut lomalla ja niitä Animal Crossing-videoita oli valmiiksi kuvattuna niin paljon. Et mä en oo tehnyt täällä tavallaan niinku mitään ja niitä tulee, koska mun editoija editoi niitä.
Niin, sen takia on tullut pelkästään Animal Crossingin. Jotkut on vähän huolestunut, että eikö sinulle tule mitään muuta enää, niin kyllä tulee, mä oon lomalla vaan, että sen takia tulee Animal Crossing. Muuten viimeksi, kun tuli tälleen tosi paljon Animal Crossingin, niin silloinkin mä olin lomalla. Että se on selkeästi tämmöinen niin kuin mun loma sisältö. Mutta niitä ei ole kyllä katsottu silleen tarpeeksi, että niitä olisi kannattavaa jatkaa kovin pitkälle, mikä harmittaa. Katsotaan, miten mä jatkan niiden kanssa. Se on niin kivaa tehdä niitä. No, se onkin. Että mulla on tubessakin ollut semmoinen vähän identiteettikriisi menossa. Että nyt tuntuu, että kaikki tapahtuu vähän samaa aikaa. Hirveästi on myös projekteja, mitkä on niinku täällä taustalla, mitä te ette näe. Niin ottakaa vaan seuraavaa vuotta. Ne tulee nimittäin seuraavana vuonna ne, mitä mä oon tehnyt nyt tänä vuonna myös tosi paljon. Ihan suoraan niin kerrallaan vai jäämisestä? Näin. Täällä on tulossa Shenzhoumen. Pidän maskia, koska tuossa tuli kaikkea pölyä ja täällä haisee. Long clay. Oho, me testataan nyt sitä. Jep. Totesimme, että se on purkaa. Kun tää just menee, tää on tämmöstä aika niinku semmonen ihme. Kannattais kokeilla pureskella sitä, että sä tietäis, että se on varmaan. Hyi, ei. Siis tää on oikeesti siis tosi niinku tämmöstä purkkamaista. Ja sit toi kovettuu. Siit tulee tämmöstä. Oikeesti. Foam. Niin, foam. Niitäkin on foamia. Niin, vaahtomuoli. Sieltä on toi tumma harmaa. Tää on tosi mielenkiintoista liimaa. Oliks tää kontaktiliimaa? Mm-hmm. Näihin laitettiin liimaa tohon. Vähän kiiltää. Ei se tartu yhtään nyt, kun mä kosken. Ja sitten tähänkin on laitettu sitä liimaa. Sekin on tämmönen, ettei se yhtään tartu, kun mä kosken. Mut sitten, kun ne laittaa yhteen, niin sitten ne tarrautuu kuin pikaliima. Tää on tosi kiva liima. Ekaa kertaa kokeilen. Tässä oppii paljon uusia materiaaleja. Tää näyttää miekalta. Valmiina hiomaan. Mulla on tällä hetkellä Boo-projekti. Mä maalaan tätä. Tää on 3D-printattu. Kostetaan yhdessä ja se toi mulle näitä tavaroita huomista varten. Mulla on tänään vielä prosessi pistää se peruukki kuntoon hotellissa. Mä en oo nukkunut yhtään viime yönä, koska me tehtiin Lukalle kossia Shenzhoumenia. Ja siinä meni kauemmin kuin odotettiin ja en nyt ole nukkunut tuntiakaan tai minuuttiakaan, sekuntiakaan. Eli vähän väsyttää. Mä menen tänään varmaan aikaisemmin nukkuun, että sitten huomenna lauantaina jaksaa paremmin. The next day. Käytiin ottamassa kuvia. Nyt täällä alkoi pikkasen sataa, mutta se viilentää mukavasti. Täällä on tosi kuuma. Mm-hmm. Ja mulla on nää hampaat. Jännää. Kossi laitettu päälle. Mä oon Boo. Wow. Wow. Meillä on pari kossi. En mä kestä noin sun korvikset on niin hienot. Tää on kaiutin. Missä tässä on muka se kaiutin? Sen suussa. Tai sen alla. Hauska. 44 ja sit sä edes näe tonne sisälle. Minkä sen näköinen se on? Tän näköinen. Oh my god, it's my boy. Täällä on näitä huomeja, mistä me tehtiin se Lukan
Change your man. Näitä saa koneista tai sitten netistä. Me tilattiin netistä. Totakin me käytettiin. Joka koneen ateria. Ja sitten mulla meni tää rikki, mutta me varmaan pikaliimataan se kohta. Takaisin silleen naps vaan. Ne meni ja ne pysyy. Tämmöset on. Nyt siellä on toi puu, minkä mä ostin just. Ne nyt on muotoiltu silleen niinku mun hampaisiin. Ja ne vaan napsautetaankin ilman mitään liimaa. Tää on niin siistii. Maksoi 20 ostin punanaamiosta. Mitä sä ostit? Mulla ei hampaisi. Isestään se on sama kuin jotkut. Oiko sepä? It's my product with name. Cute. Ja sitten toinen on kuva musta oikeastaan. Toi huulikiuto on oikeestaan... Ihana! Katsotko sitten tätä huulikiutoa? Oh, sillä on! Onpa söpö! Perfect. There you go. Choose your Pokemon! Thanks for playing! Kossi pois ja iltapileisiin. Tultiin hotellille valmistautuu ja nyt ollaan menossa iltapileisiin. Mulla on tämmönen luukki. Tää ehkä ei ihan sovi tähän, mutta ihan sama. Pistin myös lilat piilarit ja varmaan kukaan ei näe niitä siellä valoissa. Mutta katsotaan. Tää on tämmönen, että mulla on koko päivän ollut hiukset peruukin alla. Luukki. Nätti taivas. Pretty. I have a new toy. I want to use it constantly. Oh. Tämä on kaverinen taivas. Tuo sininen. Hyppyrimäet. Yeah. Yeah. Taivas. Hyvä, yeah. Hyvä. Supporting you. Yeah. Support the nature. Yep. Eli taivas. It's nature. It's gas. No, it's not that atmosphere. Sunnuntai. Oli ihan superkivat iltapileet. Mä astin tällaisen. Mä oon nyt oikeesti ihan hurahtanut tähän One Pieceen. Te, jotka ajattelette, että se on liian pitkä, niin ei se tunnu pitkältä, kun ne on niin lyhyitä jaksoja, niissä aluissa on niin paljon skipattavaa. Tää on niin kuuma. Sä oot niin pitkä nyt tänään jotenkin. Wow. Wow. Eikä voi sopia. Mä ostin vähän aikaa sitten skateboardin. Oh, niin muuten. Joten se on minä. Moi! Seisomu taisi kärpästä kärpästä!
vaiheessa kuin Desukonissa. Oli miten oli, tämä hirviö homma ei nyt mennyt sun keikkoon mukaan. Paras Desukon, mitä on niinku koskaan ollut. Voi ollakin. Mullakin oli vähän semmoinen fiilis. Siis iltabileet, kaikki. Ne oli tosi hyvät. Ja showt. Siellä oli tärkeää ilmoitus vaan tuosta asiaa. Niin oli vielä sellainen. Meidän video keskeytettiin, ei jumankaan. Niin, että sellainen Desukon. Tästä videosta tuli vähän pitkä, mutta mä editoin tätä videota aivan liian kauan. Koska mä stressasin siitä, että onko se tarpeeksi hyvä ja näin. Joten se saa nyt kelata. Ja te katsoitte sen, joten hyvä. Heippa!